puolalainen alemman raskaan sarjan tekijämies Bartolomiej Szczęsny. 4 voitettua ottelua hänellä takanaan, yksi ratkaisematon tappioita siellä ei ole, ja yksi tyrmäysvoitto tulee tänään mittaamaan Niklas Räsäsen nykykunnon. Kyllä, Szczęsny, jos nimi näin lausutaan, niin myös hän on fyysinen, hyväkuntoinen, vasenkätinen. Ja näyttää voiton tahtoiselta. Oli sitä myös punnituksessa. Hyvin treenanneen näköinen. Ja Niklas Räsänen tuli tosiaan lähes 4 vuoden sapatilta, 3,5 vuoden sapatilta takaisin tuossa viime maaliskuussa. Ottelu silloin ei kauaa kestänyt, se oli vähän erikoinen näytelmä. Tänään Räsänen joutuu varmasti todelliseen puntariin tämän puolalaisen kourissa. Räsäsellä 16 voitettua ottelua, pari tappiota sieltä aiemmalta uralta, yksi ratkaisematon. Ja mies on itse kovasti puhunut siihen suuntaan, että suunta on vielä eurooppalaisiin isoihin kehiin. Tämä koetinkivi pitää selvittää matkalla sinne. Kyllä. Niklas on kaksikosta selvästi kokeneempi ja selvästi taitavampi. Mutta nyt nähdään, kuinka pystyykö puolalainen kompensoimaan tätä eroa omalla fysiikallaan. Hän on Niklasta iso kokoisempi. Hyvä kanssana tämän ottelun arvostelutuomareina toimii Mika Lindgren, Reijo Hänninen sekä Kai Pätilä, kehässä Anssi Peräjoki. Ensimmäiseksi esittelen soturin sinisessä kulmassa, hänellä on yllä vihreät housut. Eilisessä punnituksessa hän pysäytti viisarin lukemaan 89,5 kiloa. Hänen rekordinsa on seuraavanlainen. 5 ottelua, 4 voittoa, joista yksi tyrmäyksellä, yksi ratkaisematon. Hän tulee Otwokista Puolasta. Hyvät naiset ja herrat, toivottakaa tervetulleeksi Bartolomiej Szczęsny. Ja häntä vastassa punaisessa kulmassa mies valko-punaisissa housuissa, jossa on kauniit zebrakoristeet. Eilisessä punnituksessa hän painoi 90,4 kiloa. Hän on otellut urallaan Euroopan unionin mestaruudesta hänen ottelulistansa. 16 voittoa, 2 tappiota, 1 ratkaisematon, 9 voittoa on tullut tyrmäyksellä. Hän on porvoolaistunut kotkalainen. Hyvä käistärä, toivottakaa tervetulleeksi The Drummer Boy, Niklas Räsänen! Kuuden erän taivaalla valmiina tästä alkamaan. Räsänen otellut urallaan pitempiäkin matseja, mutta kuten todettua, kehäkokemus viime vuosilta vähäinen. Viime tammikuun ottelussa ei vielä mitään häneltä nähty. Nyt on sitten totisempi paikka. Räsänen aloittaa kevyellä liikkeellä. Szczęsny katselee korkean suojauksen takaa. Kyllä Räsänen. Räsänen on erittäin taitava ja nopea. Mutta vähän veikkaa, että puolalainen aloittaa kyllä pressin jossain vaiheessa. Hän vähän katsoo, miltä Räsäsen tekeminen vaikuttaa, että saa etäisyyttä ja torjunnat kohilleen, niin todennäköisesti sitten alkaa painostaa. Räsänen ottelija, joka osaa monenlaiset taktiikat kehässä, saattaa hyökätä, saattaa myöskin enemmän passailla. Tällä hetkellä näyttäisi, että antaa Szczęsnyn asettua tuohon keskikehään taloksi ja lähtee hakemaan kulmia sitten tuolta ympäriltä. Sieltä ensimmäinen totisen piisku, napakka vasen vartaloon. Kyllä Räsänen on äärimmäisen rento, hän pystyy olemaan. Szczęsny vastasi siinä myöskin parilla omalla osumallaan ja terävästi lähtivät puolalaisnyrkit siinä liikkeelle. Kyllä, uskon, että tässä tulee niin kuin ilan pääotteluarvoinen
ottelukohan tämä tästä vähän hetken vielä aukeaa, niin uskon, että nähdään kovia osumia. Niklaksen otteleminen tosi vaivattoman näköistä. Suuria ei ole puolin eikä toisin tapahtunut vielä tähän mennessä. Räsänen pitää ylävartaloa tutusti vähän tuolleen liikkeessä. Vaikeuttaa sillä tavalla vastustajan hyökkäystä ja aloituksia. Zezesnin kädet korkealla. Suojaus tarkkana. Vähän vielä katsellaan, että mitä se kaveri on syönyt, mitkä ne vahvimmat aseet on. Jo aiemmin lähetyksessä puhuttiin, kun Zezesny upottaa siinä vartalosuoran tuosta Puolan nyrkkeilykulttuurista. Ja alempi raskassarja tämä painoluokka on sellainen, että jos lajissa joukkuekilpailuja tunnettaisiin, niin Puola olisi viime vuosikymmenellä ollut maailman paras maa tässä. Sieltä tuli monta aivan maailman huippumiestä näihin painoihin ja kovassa opissa varmasti myös Zezesny ollut. Kyllä, Puolassa on hyvä nyrkkeilykulttuuri, taitava vastaisku Räsäseltä. Fyysisesti vahvoja kavereita sieltä tulee ja veriksi antamatonta porukkaa. Se Chesney vie painoa aika paljon tuonne takalain päälle, kun Niklas kun vähän antaa painetta tai lyö, niin se Chesney vie aika selvästi painon tuonne takalain päälle just tuonne. Siellä voisi avoita paikkaa sitten just tuonne kylkeen. Niklasin kannattaisi ehkä hakea takakädellä tuonne kylkeen niitä osumia. Sitten hetken päästä nostaa päähän. Oi, vaivattoman näköisiä. Räsänen on poiminut tässä enemmän osumia, mutta Zezesny kuittaa erän päätteeksi näyttävällä suoralla. Varsin ympäripyöreä erää Räsäsellä, ehkä sellainen hienoinen hallinta, mutta osumia kun lasketaan, niin kovin suurta eroa siinä ei ollut. Ei, siinä tunnusteleva erä oli molemmilta. Jos vähän esitellään tätä kamppailujen vieras nyrkkeilijää, Zezesny on tähän mennessä otellut vain kotimaassaan Puolassa. Ainoastaan yhdessä ottelussa tähän mennessä hävinnyt eriä, eli se on tuo ratkaisematon, joka hänen rekordistaan löytyy. Ja ratkaisemattomassa ottelussa häntä vastassa oli Ivan Lysytsia-niminen nyrkkeilijä, myös suomalaisille tuttu mies, joka aikanaan voitti Genandi Mentsikäisen ja tarjosi hyvän vastuksen myöskin Samuli Kärkkäiselle, joka sitten on noussut Euroopan listoille. Eli siinä jonkinlaista ehkä perspektiiviä Zezesnyyn ja kertoo myöskin siitä, että vakavasti otettava vastus on kyseessä. Kyllä, ja hyvässä iässä 25-vuotias. Niklas Räsäsellähän vuosia jo 36 takana. Kyllä. Räsänen selvästi lisäsi intensiteettiä, lyönnit onkin jo vähän terävämpiä. Myös Räsänen pudottelee käsiä aika rohkeasti, vähän samaa tapaa kuin tuossa Topias Lepon kohdalla puhuttiin äsken. Luottaa ottelu silmään ja tuohon eläväiseen ylävartaloon. Oi, siinä hieno vastaisku Räsäselle. Lähellähän Räsänen siinä käyttää voimiaan, painaa vähän olkapäällä eteenpäin. Yrittää rikkoa tällä tavalla Zezesnyn tekemistä. Puolalainen kuitenkin kurottaa sieltä taas suorat perille. Joo, puolalaista voisi ehkä kuvailla vähän semmoiseksi duunariksi. Hän tulee sieltä säntillisesti ja peruslyönneillä. Räsänen pystyy lyömään komeita osumia. Siinä taas hyvät vastaiskut. Vähän ehkä toi Zezesnyn ottelu käsikirjoitus on vielä hämärä. Hän hivuttautuu tuossa eteenpäin ja kokeilee sitten yksittäisiä suoria, mutta ehkä hän luottaa sitten siihen, että niistä tulee riittävästi osumia tai sitten, että niillä saa avattua enemmän paikkoja jatkossa. Ja voi olla myös, että
Räsänen on antanut hänen tunteen vähän omaa iskuvoimaansa ja Szczęsny kunnioittaa sitä siinä määrin, että ei lähde avaamaan itseensä ainakaan vielä tässä vaiheessa tarpeettomasti. Tiukan paketin pitää siinä. Szczęsny poimii kyynärpäiden väliin tuon Räsäsen lyönnin. Helppo liike jälleen Räsäseltä alta pois. Puolisen minuuttia erää jäljellä. Nyt on nyt hyvä osuma Räsäseltä takakädellä. Ympäri pyöreinä vähän kestää nämä erät. Ja sieltä heti se Szczęsny tasoittaa. Oi, se oli hyvä. No se Szczęsnykin hakee noita vastaiskupaikkoja ihan etevästi siinä. Puolalaisen työmäärä ehkä tässä vaiheessa sen verran vähäinen, että vaikea nähdä hänelle selviä erävoittoja ainakaan, mutta tasaista, eikä lainkaan sellaista ilotulitusta kuin mitä äsken nähtiin. Ei, se en usko, tai kahden nähdy erään perusteella näyttää siltä, että puolalainen ei uskalla lähteä vielä avaamaan itteensä. Räsäsellä on kyky kuitenkin lyö monella tapaa. Suorittaa vastaiskut ja painavasti. Kuten tuossa kehäkuulutuksissakin kerrottiin, niin Niklas Räsänen siis kotiutunut tänne Porvooseen, Tolkkisen kaupunginosassa täällä asustelee. Vastustaja Szczęsny on vuorostaa Otwocin kaupungista tuolta Puolasta. Semmoinen 45 000 asukkaan kaupunki tuolla Varsovan lähellä tunnetaan kovista painonnostajista sekä ydinvoimaloista. Szczęsny sitten luomassa nyrkkeilytraditiota sinne. Lähdetään kolmanteen erään. Kyllä puolalainen tulkitsen tuota kättelyäkin, että hän kunnioittaa kyllä Räsästä. Ja siistiä nyrkkeilyä tässä nähtyy, että jos tuossa äskeisessä ottelussa Gorzela käytti siinä vähän kaikki likasetkin keinot, niin tässä on menty vielä ihan vanhaa ja herrasmies hengessä. Sikäli kun päähän lyöminen herrasmiesmäistä on. Juuri näin. Ja vähän varovaisen oloinen on nyt se Szczęsny lyönneissään. Hyvällä itseluottamuksella Räsänen ottaa. Hän hakee vastaan lyöntipaikkoja. Hyvin harjoitelleelta näyttää molemmat miehet. Räsänenkin hän kävi tuossa ainakin jonkin asteista eduskuntavaalikampanjaa viime kuukausi aikana oli ehdokkaana vaaleissa, mutta selvästi on aikaa myöskin nyrkkeilyhommiin riittänyt. Kyllä vaivattoman näköistä tekemistä. Tukeva etukäden suora. Hän vaihtelee välillä nopeasti ja kevyesti ja välillä tukevasti. Terävästi myös vahvistaa tuota etukäden osumaa laittamalla takimmaisen perään. Szczęsny hyökkää, poimii etukädellä hänkin osuman. Siinä nähdään noita Räsäsen ehkä tunnetuimpia iskuja, kohokoukkuu vasen oikea käsi. Siinähän Szczęsny poimii ne kuitenkin suojaukseen. Ja hyvä liike alta pois. Oi, Räsäseltä hieno toi takakäden vastaisku. Etumaisella olkapäällä vähän kääntyy lyönnin mukana ja sitten vastaa omalla takakäden iskuun. Ja hieman siinä Szczęsnyn ilme äsken näytti siltä, että Räsäsen vartalokoukku tuonne kyynärpää alle se jo alkoi tuntua. Oi, ja Räsänen hyvin vaihtelee, kuinka hän iskee. Hän lyö välillä kevyesti, välillä vähän kovemmin, välillä tulee todella painavia iskuja. Räsäsen työmäärä lisääntyy tässä pikkuhiljaa, kun kamppailun puoliväli koittaa aivan hetken kuluttua.
Tekeminen säilyy rentona. Ja sieltä tulee komea vartaloisku, joka saa sitten Sesnin ottamaan polvella tukea. Se sama kuoppa, johon Räsänen äsken kokeili, niin sinne upposi seuraava. Luku on 9. Sesnin nousee jatkamaan ja Kongi pelastaa hänet tässä erätauolle. Oli Niklas tosi hienosti. Löi vasemmalla koukulla ylös, mutta jatkokin saman tien samalla kädellä sitten vartaloon, mitä ei yleensä nähdä, että vasenkätinen lyö takakäden koukku ylös ja sitten saman tien alas. Siinä on onnistu kyllä harhauttamaan se Chesnin tosi upeasti. Tuossa nähdään juuri tuo liike. Teknisesti vaikea suoritus saada noin paljon voimaa tuohon jälkimmäiseen iskuun. Kyllä, ja se Chesnin ei varmasti osannut sitä odottaa. Hän oli ehkä rentona siinä just sen hetken, kun se osuma tuli. Ja tosiaan noin minuutin aikaisemmin siinä Räsänen sai samaan kohtaan vasemman upotettua, joka sai sitten Sesnin vähän puhaltelemaan. Ja nyt on paha paikka puolalaisella, koska Harniskasta on löytynyt se pehmeä kohta ja Räsänen tietää nyt, mihin tulittaa. Ja näistä on vaikea palautua. Kun sinne maksan kärkeen tulee hyvin isku, niin sit on vaikea palautua. Niin kuin näkyy, puolalainen on jäykkänä, hän jäkittää keskivartaloa koko ajan. Hän pelkää sitä iskua. Sinne se pamahtaa jälleen. Vaikka hän torjui sen iskun, niin hän ei pystynyt lähtemään vasta iskuun enää sille. Aika lailla irvistää puolalainen. Vappu viikonloppu käsillä, niin maksa on kovilla. Kyllä. Ja Räsänen takoo armottomasti sinne. Ja uskon, että Räsänen... Ja sieltä seuraava. Olin sanomassa, että todennäköisesti Räsänen kohta olisi lisännyt Arsenalin kohokoukut sitten, kun puolalainen alkaa kylkiä enemmän suojata. Peräjoeasi kysyy suomeksi siinä Sesniltä, että oletko kunnossa, ja ilmeisesti yhteinen kieli löytyy. Kyllä. Ja Sesni upottaa siinä ihan hyvännäköisen vasemman. Ei kuitenkaan onnistu sillä Räsästä horjuttamaan. Ja Räsänenkään ei lähde tässä turhia ryntäilemään, tietää, että paisti on siinä kypsymässä ja nyt ehtii ottaa vähän aikaa rennosti. Kyllä. Puolalainen itse asiassa vaikuttaa aika kypsältä jo. Kyllä. Ja siinä taisi tulla viimeinen silaus. Se alkaa mennä jo sinne ylikypsän puolelle. Joo, ei voi sanoa, että on medium enää. Ei kyllä. Niklas Räsäsen paluu kehään jatkuu toisen voiton myötä. Ja se oli komea. Se oli tasapainoinen esitys. Ensimmäinen erä tarkkailee vähältä ruuvia kiristäen ja neljännessä homma poikki. Kyllä siinä Niklas näytti, mitä tarkoittaa se kokemus, mitä hänellä on. Ja hän on kovissa otteluissa ollut. Hän oli rauhallinen ja hän ties koko ajan, mitä hän tekee. Ja Sesnillä oli hyvin paketti kasassa. Hän ei ollut helppo osuttava, mutta Räsänen tarkasti katsoi sen paikan, löysi sen sieltä ja kyllä teki selvää jälkeä. Joo, erityisesti se, että se Chesney otteli tarkasti hyvässä suojauksessa, mutta siitä huolimatta Räsänen onnistui löytämään nämä aukot sieltä puolustuksesta. Ja nyrkkeily entinen maailman mestari antaa siellä myöskin Niklas Räsäselle onnitteluja kulmauksessa. Kyllä, siellä näyttää tämä Eeva Wahlström myös olevan kulmauksessa. Kuunnellaan tuomion julistuksen jälkeen vielä myöskin Räsäsen mietteet ja vedetään sitten vielä täällä studion puolelta hommaa pakettiin, kun nyt on 6 matsia tässä illassa päästy näkemään. Porvo-urheiluhallissa väkeä on riittänyt tosiaan mukavasti koko illan. Tunnelma on ollut, vaikka siellä kotikähän mies Topias Lepotappion kärsikin, niin yleisö on pysynyt tiiviisti istuimillaan. Joo, ja nähtiin jännittäviä, viihdyttäviä ja osin myös dramaattisia otteluita.
Aivan kuten hyvässä ammattinyrkkeilyillassa pitää. Kyllä. Hyvä naisherrat, illan kuudes ja viimeinen ottelu tulee päätökseen neljännessä erässä ajassa 2:03. Ottelun voittaja tyrmäyksellä Drummer Boy Niklas Räsänen. Drummer Boy paukuttaa komean soolon tämän illan huipennukseksi. Kyllä. 17. ottelun voitto hänelle plakkariin. Rumpupatteri vaan löytyi tällä kertaa tuolta puolalaisen keskivartalosta. Mutta osumat meni hyvällä rytmillä. Juuri näin. Haastattelupisteeltä jatketaan hetken kuluttua. Niklas Räsänen, onnittelut voitosta. Vappuviikon loppua vietetään ja vastustajan maksa oli kovilla. Oliko tämä suunniteltu juttu? Tässä on joku tämmöinen profetia. Okay. Ei, kerro ottelusta. Ei, se meni yllättävän hyvin siihen, että mä oon 2 vuoteen sparrannut 10 kertaa. Niin sitten tuossa alku huomaa aina vähän, että joutuu tutkimaan kaveria, että pääsee siihen omaan rytmiin. Ja Anton, on hiljaa, please. Joo. Sitten mä löysin vähän mun flowta ja kiitos Jeesus, se Jeesus on mun flow. Se tuntuu hyvältä silloin. Oliko se jo etukäteen suunniteltu taktiikka, että hyökätään vartaloon vai hahmottuko se tuossa matsin aikana, että sieltä löytyy tilaa? Ei, siis nyrkkeilkehän on semmoinen paikka, että sä menet sinne, sä hyppäät. Sä näet vastustajasta jotain, ehkä enemmänkin karakteria ulkopuolella ja tiettyjä asioita, mutta monet asiat näkee vasta silloin, kun sä oot siinä edessä ja kaikki lyöntirytmitys ja kaikki. Sitten täytyy opiskella. Ja tää oli silleen, just mulle kans hyppi. Mä tiesin, että tulee nuoria, vähän kokemattomampi kundi, niin neljäeräinen matsi. Niin se varmasti yrittää pitää aikamoista jotenkin tempoa ja painostaa, ja sehän silloin oli ajatus, että sitten just että 6. eräs, mitä mä kerkeen sen purkaan, ja jotenkin niin kuin, haluan opiskella sitä pitkän matsin juttua. Nyt tuli ihan hyvää kokemusta, kaikki toimi tänään kehässä. Missä sut nähdään seuraavaksi ja missä on tavoitteet? Luoja tietää, että varmasti kertoo, hän on kertonut joka kerta mulle, kun mä kysyn, aina se vastaus ei ole sitä, mitä toivois, mutta sit pidemmällä juoksulla se on just sitä, mitä toivois. Mutta saa nähdä. Täytyy sanoa, että mua kiinnostaisi antaa Deero Lesterille selkäsaun. Veikkaa, että yleisö haluaisi myös nähdä tämä uusiksi. Laita hei vielä terveisiä porvoolaisyleisölle. Täällä oli hyvä meininki tänään. Joo, kiitos kaikille. Oli makeita, että voitiin tehdä tää Porvooseen näin paljon. 11 vuotta sitten oli Petter Antman täällä Harri Hakullisen kanssa. Ja silloin täällä oli hyvä buuki ja niin kuin nyt taas. Ja makeita edelleen sanon, että Elite Boxing on oikein kiva, raikas tuulahdus tähän nyrkkeilyskeneen. Ja toivottavasti tää eläjä voi hyvin. Ja toivottavasti sun nähdään näissä hommissa myöskin jatkossa. Hei, kiitoksia ja onnittelut voitosta. Kiitos paljon. Kiitos. Se oli erinomainen suoritus, Niklas. Hyvä yleisö, lämmin kiitos teille, että tulitte tänne tänä iltana. Oli varsin mukava viettää tämä kaunis perjantai.